Moikkelis, moi vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Mä täällä syö Aabelin soseita, koska me ollaan syöty kaikki muut ojasta pois. Ei oo mitään syötävää. Ja Aabel tuolla kattoo nyt ihan kauhuissa, että miten sä syöt mun ruokia. Syökö iske sun soseita? Mutta tästäpä tosiaan lähteekin muuttovlogi osa 2. Joo, ja meille tuli tänne tosiaan ystäviämme muuttokavereiksi. Mä nahistuin tänne viinille. Joo, mä söinkin äsken yhden ja maistuin ihan oikeasti. Siis ihan ehtoollis viinille maistu muuten. Joo, oli vähän käynyt ehkä. No Riima, aletaan pistää meidän pöytää kasaan. Äsken yritettiin hakea peräkärryä tuosta taas Evainolta lainaa, mutta se olikin lähtenyt johonkin siitä vetämään. Ei sitten saatu sitä nyt. Ei siinä, me pakkaillaan täällä kaikki valmiiksi. Ja tunteroisen päästä se on haaste kärryä, niin sitten heitään kaikki kärryä. Lähdetään muuttaa vai mitä ei ole? Kyllä vain. Vai mitä mappi? Joo. Otatko meissäni siitä? Moi, heräsitkö sinä? Tuletko sinäkin muuttokaveriksi? Miten? Onko ihan hassua, kun ollaan vaan muuttamassa? Ihan ihmeellistä. Siellä ne emännät reippaana paskaa astioita. Vai mitä, Aabel? Mutta nyt me lähdetään toista kertaa yrittämään hakemaan se kärry sieltä. Jospä se nyt olisi sitten siellä. Nyt meillä onkin täällä kärrystä. Aletaan kantaa tavaraa kyytiin. Tätä tekee ekkaa kuormaa vielä. Nyt siitä tultikin tänne uuteen osoitteeseen purkaan kuormaa. Jaha, on ne käsipussit vai? Tää varmaan tulee loppujen lopuksi tuohon kulumaan. Ja näin on ensimmäinen kuorma tältä päivää saatu purettua. Siellä on vähän kasvustoja ja tai siis mitä nuo on, kasveja ja pöytää ja kaikkia muuta roinaa. Tässä on sopiva kolo noille laatikoille. Nyt sitten vaan lähdetään hakemaan lisää kuormaa. Paitsi että me varmaan tässä välissä käymään syömässä, koska alkaa olla aika nälkä. Tämä tarjoaa ruuat näille meidän muuttokavereille. Kattokaa näitä meidän muuttokavereita täällä. Sitaa, tuu tänne, tuu kysyä tänne. Ui, kato, sillä tuli ilopisut, tai siis kauhupisut, mitkä ne nyt on. Niin se haittaa. Ole kyllä siinä. Ei tarvii pelätä minua, minä olen sinun hyvä kaveri. Aabel, onko hassua, kun lähtee? Kaikki tavarat vaan lähtee pois. Seuraavaksi olisi tiedossa operaatio pianon siirtäminen peräkärryyn. Ja te pääsette seuraamaan sitä just nyt. No niin, nostetaan aika piano makoon päälle. Varmaan reunakin. Hyvin kulkee. No näitä ennenkin kusko. Eipä tuonne noin. Nyt on piano kyvissä, eikä tunnu missä. Sitten vaan sidotaan piano sinne hyvin liinoilla kiinni, niin ei pääse heilumaan. Aabel, lähetäänkö syömään? Sinä kyllä söit just, mutta tässä ei syömään. Joo, pistä kopoo. Me nyt tultiin tänne nesteelle syömään ja ollaan tämmöisessä kabinetissa, saadaan rauhassa syödä. Ja vaikka tähän soitellaan tämmöistä taustamusiikkia Mitä sä teet siellä? Syötkö sä semmoista vaan? Joo. Täällä sä nyt syy. Voi hyvä Eva. Lopeta jo. Nyt sitä sitten taas jaksellaan täällä reppaasti tehdä muuttohommia, kun on mahaa täynnä. Vähän liiankin täynnä. Maistuisi kyllä joku kunnon ruokalepo tähän, mutta ei nyt kerki. Nyt annetaan minun edittipöytä tuonne kärryyn ja tietsikat autoon. Eli tuo edellinen video, eli muuttovlogi osa 1, niin se oli siis viimeinen video, minkä mä editoin tässä kämpässä. Seuraava video, eli tää video tuleekin jo seuraavassa kämpässä editoitua. Ja nyt sitä ollaankin sitten taas kuormaa purkamassa. Pöydän kasaushommia. Seuraavaksi sitten sohvan vuoro siirtyy peräkärryyn. Ja taas puretaan kuorma. Itse en muistanut tätä ajan loppua. Nyt meni ihan pipaariksi tämä koko homma. Annetaan nyt kaappeja tänne huoneessa. Tai pojat kantaa ja minä vaan katon, kun ne kantaa. Mikä sitä nyt tuli? Joku tuommoinen kone, pesukone. Haha, ne pojat kerkis pistää tänne jo sohvankin paikalle. Ja sillä välin, kun mä tuota ruokapöytää tulla räpeilisin. Ja pyykkikonne. Ja pyykkikonneenkin vei kuulemma. Muun muassa. Joo, lähdetään hakemaan lisää tavaraa. Ai niin, mä kengät on tuossa pesätalolla. Niin, mä en kuulemma kerkeä muuta tekemään kuin kuvaamaan nämä muut tekeistä kaikki hommat. Kyllä mäkin jotakin yritin tehdä. Aabel, onko semmoisen leikkipaikan löytänyt sieltä? Onko siellä hyvä leikki? Mä mietin lattialle päästä, kun on niin pölyistä. Niin... Leikiks sä, että se on joku vene vai mitä sä teet? Onko se Aabel sun oma auto? Brum, brum, brum. Brum, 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 brum. Aabel, pitäisi me pantaa se laatikko seuraavaksi autoon. Mikä se on?
Voi, saatiin suklaata. Nyt on meidän muutta toivottavasti suklaata. No niin, nyt alkaa meidän vanha kämppä olemaan tyhjää. Täällä vielä vähän tavaraa. Me tullaan vielä huomenna tätä siivoamaan. Lähdetään sinne uudelle asunnolle pistämään siellä paikkoja kuntoon ja vähän jotain välipalaa ottaa, kun alkaa olemaan vähän nälkä tässä jo. Mikä sun fiilikset nyt, kun ollaan matkaamassa kohti uutta kotia? Hyvä. On kiva, kun sä oot vappana ollut. Niin, no on kiva. Älä lähde sinne rantaan. Niin. Niin, lähtee uimaan. Lähdekö sitä sinäkin uimaan? Lähdekö uimaan? Joo. Ei varmasti. Mille se vaikuttaa? Hyvälle. Vähän kamppeitakin täällä. Sohva siirtyy tuosta varmaan pikkasen vielä tonne päin. Ja tuo lipasta tuosta. Joku lamppu tulee tuohon kattoon. Tuo lamppu menee keittiön pöydän päälle kattoon. Ai ja mä olisin luullut, että se tulee tänne olkkariin. Ei, kun totta kai keittiön pöydän päälle. No, saat sä päättää. Täällä olkkarissa kiva. No katsotaan, saat sä päättää. Ja tuossa on Mappe. Mapellakin tosiaan YouTube-kanava nimeltään Mappe. Niin menkääpä tillaan se kanavakin. Tai katsoa minkälaisia videoita elämästä vlogia. Joo, tästäkin päivästä ollaan kuvattu. Niin, menkää katsoa sieltä vähän tuosta perspektiivistä tätä meidän muutto hässäkkää. Joo. Hyvä. Ja siellä näkyy tuota koiruliakin enemmän. Nimittäin sitoa. Se on vähän pelkkuri. Nimeä sitoa. Kyllä Aatelilla on nyt lääniä täällä konttaleaan täysin. Kohta loppuu varmaan, kohta kyllästyy varmaan noin hittaasti menemään. Niin pakko oppia juoksemaan tai vähintäänkin konttaamaan. Onko sä kunnon röömiämata siellä? Niin, hyvä. Hyvä, hyvä. Jaksaa. Vähän lampuja katsotaan. Mikäs me noin emännille? Nyt sitä ollaan täällä viettämässä rauhallisesti iltaa. Ja meidän sita, tai siis heidän sita, löysi tuolta kivan paikan takaa siellä. Just tommonen sopiva pesä. Tommosen imetystyhnyyn keskelle. Mutta mä ajattelin nyt soittaa teille vielä pitkästä aikaa vähän kitaraa. Mä en oo tosi pitkä aikaa soittanut kitaraa, enkä mä oon oppinut yhtään mitään uutta kappaletta. Mutta mä luulen, että kun äsken vähän soittelin, niin täällä oli niin kiva soittaa. Eikä täällä on niin hyvä akustiikka, niin mä opettelen nyt sitten. Mä voin soitella jotain uusia teille, mutta nyt soitan tätä vanhaa samaa vaan. Saa nukkumaan ja huomenna me sitten mennään siivomaan sitä vanhaa asuntoa. Mutta nyt ei vähän yötä. Nähdään huomenna. Hei. Ja täällä sitä ollaankin heräilty uuteen päivään. Miten meni Aapeleka yö uudessa kodissa? Miten meni? Menikö hyvin? Oliko hyvä yö? Nukuitko hyvin? Aape nukkui kyllä tosi hyvin, kun se nukkui niin pitkään. No miten se Eevalla meni eka yö? Ihan hyvin. No hyvä. Mullakin meni kyllä hyvin. Tu vois kohtaa aikaan nousee ylös ja katsella vähän mitä sitä alkaa tänään tekee. Vai mitä? Voi sinua. Aapelin kanssa me täällä nyt avutaan verhoja. Aapeli, pidät tuosta kiinni. Tää tuossa. Hyvä. Niin, nyt sä pidät verhoja. Me tultiin nyt käymään raahassa vähän asioita. Me nyt hukaattiin Aapelin kanssa. Ei vaan lähdetään tässä etsimään. Sitä ollaan täällä Prismassa. Ei yhtään tiedä missä täällä on, kun me käytiin palauttaa vähän pulloja. Niin se meni sitten hukkaan. Käytiin jo tosiaan tuossa K-rauhasta ostaa semmonen koukkusysteemi homma. Katsotaan tuohon semmonen riippukeinu siihen roikkumaan. Näette sitten, kun mennään kotiin, niin mä pistän sen siihen. Tai täältä mä mennään itse suoraan sinne vanhaan asuntoon siivoille ja vie sitä. Ja sitten sen jälkeen sinne kotiin. No kuka se siellä onkaan? Täällä saa paljon sulle ruokaa ja mammaa. Nyt pääsimmekin jo autoon ja totta kai ostettiin jätskit sen kunneksi, kun ollaan vähän niinkö saatu muutettua nyt sitten. Vai mitä? Tässä mennään vielä siivoa se edelleenkään. Niin. Tultiinkin sitten käymään vielä tällä uudella asunnolla. Eva meni just jättää Aapelia sisälle ja itsekin syömään. Mä tulin käymään pihalla. Mä oon menossa katsomaan tonne välipohojaan. Tai käyn tuolla katoon. Tuolla niinkö katoon tolla puolella katsomassa, että jos saisi ristikkoon sen keinu tuota, kiinni sinne semmosella, no, semmosella, niin se olisi aika hyvä. No niin, täällä sitä ollaan ja tuossa on niinku takka, niin tuota, johonkin tähän kohtaan se sitten tulee se keinu. Sä menee ristikkoon varmaan aika sopivasti. Mä lyön tämmöisellä naulalla merkin tuohon kohtaan näkkiä alapuolta ja laitan siihen kohtaan sitten sen keinun kiinni. Laitan kameran nyt pois, koska hankala joskin näyttää kameran kanssa. Sori vaan, koitti nyt näyttää tätä toimenpidettä. Mutta muistakaa kuitenkin tilata se kanava. Täytyy sanoa, että on aika kuuma tuolla ylhäällä. Mutta nyt sieltä on kuulkaa hyvää vaikka löydetty ja merkki laitettu ja kaikki reijät tilkitty, jos on muuta. Ja nyt lähdetään sitten pistämään keinun paikalle. Lämpöstä touhua, huhhuh. Katsotaan, että mä torraan oikeaan kohtaan tämän reijä. Se ei ollut tuo, vaan se oli tämä. Sitten mulla on tämmönen työkalu, tämmönen kunnon pitkä rauta, niin tällä on hyvä pyöritellä tuonne sitten. Helikopter. Se on siinä, oh jee! Yeah. Vili ottaa tuolla rennosti. No niin, sitten vaan kattoon tämä keino. Ja tuo sohva pitää siirtää niin, tuonne päin. Niin, sohvaa siirtyy. Just kuin sopiva korko. Ai että, häpivästi kyllä oli tuo tuossa kohtaan tuo ristikko. Otaanko sä liian aurinkoa? Ei kiinnosta. Sitten siivotaan. Meillä on vain imuri vielä sillä vanhassa asunnossa, kun mennään kohta siivoamaan sinne, niin ei voi imuri. Ja tuossa saa vielä auttaa. Ota tuosta kiinni, niin se voi pitää sitä, niin iske voi varita sinne vähän roskia. Joo, hyvä just siitä. Joo, just työnnä silleen vähän. Nyt me päästinkin Aapelin kanssa testaamaan tätä riippukeinoa.
on kaapel kiva keino. Tähän on varmaan hyvä sitä aina nukahtaa. Ui! Onko hauskaa? Oliko hauskaa? Joo, onko kiva keino? Muutenkin täällä sitä vielä vähän siivoilla. Jäin sinne vähän viimeistelemään vielä siivouksia ja mä tulin tuomaan meidän pakasteet. Meillä oli siis pakasteet vielä siellä. Pistetään ne pakkaaseen. Täällä on paljon hirvelihaa. Ja... Ai että ihan sikaa hyviä. Täällä on viherruukoita. Mä kieltä, että löytyy yksi tämmönen buffetjätski, niin mä kyllä syön tän nyt. Tässä tuotiin Aavelin kanssa äiskelle leipää. Sinä no, senkin kiva. Siivoa. Ja kämpä typö tyhjä ja puti puhdas. Sitten lähdetään tältä kohta pois ja ei tulla enää takaisin. Me ollaan jokin kotona ja Eeva syö leipää ja tomaattia. Se on ollut sen tommonen joku nykypäivän herkku. Ja mä syön suoratikkua. Mutta ajattelin, että tää videohan voisi alkaa olemaan nyt sitten tässä. Muuttovlogi osa 2. Täällä on jäänyt tavaraa vielä hirveästi levälleen tonne. Mä niitä tässä pikkuhiljaa sitä mukaan. Kello on noin paljon. Mutta niin seuraava video on sitten varmaan joku, en tiedä mikä seuraava video on, joku tähän asuntoon liittyvä varmaan. Asunnon esittelyvideo tulee jossain kohtaa. Ja sitten mä ajattelin, että sit kun me ollaan hetki tällä asuttu, niin voitaisiin tehdä semmonen video. Pistäkää peukkua videolle, jos tykkäätte ideasta, että miten arki on lähtenyt sujumaan uudessa asunnossa tai joku tämän tyylinen. Mutta kiitos, jos katsoitte videon. Jos ette vielä tilannut kanavaa, niin muistakaa pistää vielä kanavankin tilaukseen. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!